Ai, bändin nimi. Mun nimi on Kaisa. Anna. Meidän bändin nimi on Maustetytöt. Ei oo. Miksi te näytätte noin masentuneelta? Mulla on vaan kortti. Plus parikin linki. Mä voitin bingosta just sunnuntaina joku 122, niin siitä on jäljellä ehkä puolet. En mä halua mainostaa, kohta sinne tulee liikaa porukkaa. En mä kyllä tiedä, rakastanko mä mitään. Ehkä meillä ei ole niin palaavia tunteita. Me kaivataan niitä tunteita. Niitä palaavia tunteita. Kyllä. Mä keräilin joskus tyhjiä fernettipulloja, mutta sit kun niitä oli kaapin päällinen täynnä, niin mä kävin palauttamassa. Kai saa hyvä laittaa kaikkea ruokaa. Kananmunien paistaminen. Joo, iskä opetti aina pienenä, että rikoksia saa kyllä tehdä, kunhan ei jää kiinni niistä. Olisi siistiä suunnitella joku hyvä huiputus tai kavallus. Mä olin aina Emma pienenä. Mä olinkin eri. Se, että siitä ei saa avioeroa. Sillä ei tarvi selittää mitään. Se ymmärtää muutenkin. Se, että siitä ei saa avioeroa. Se ei vittuile takaisin silloin, kun mä vittuin. En mä muista. Nyt on kyllä mennyt toistaiseksi ihan hyvin. Yleensä me tapellaan aina silloin, kun me pystytetään paitatiskiä siitä, että miten ne pitää asetella ne paijat sinne. Ei ole kyllä mitään syvempiä älyväläyksiä tullut viime aikoina. Ei ole välähtänyt, joo. Onko mielipiteet? Mun mielestä toi tavastia meni aika hyvin viime aikoina. Niin, nyt on alkanut pikkuhiljaa oppia soittaa. Kyllä, tuo Kaisan kanssa oleminen on välillä ihan mukavaa.